Mä oon tuntenut Anun nyt reilu pari vuotta ja hän on äärimmäisen ulospäin suuntautuva, pirteä ja keskusteleva ihminen, jota me tarvitaan aina täällä eduskunnassa. Se, että hän kolmannella yrityksellä pääsi eduskuntaan, mun mielestä kertoo siitä, että nainen ei anna periksi ja toivotaan tietenkin, että neljäs kerta menee läpi. Näin liikuntaihmisenä olen pannut merkille Anun upeat puheenvuorot salissa liikunnan puolesta. Hän on puhunut paljon vapaaehtoistyön lisäämisestä, joka mielestäni on äärimmäisen tärkeää tässä ajassa, koska suomalainen alle 15-vuotias nuori liikkuu vähiten läntisessä maailmassa. Nämä puheenvuorot ei jää ainakaan minulta ohi, koska Anu on liikuntaihminen. Ja loppuun pitää vielä mainita siitä, että näin vanhana pesäpalloilijana se, että Anu toimi lähes 10 vuotta IPV:n puheenjohtajana, niin ei todellakaan mennyt minulta ohi.